Joo, näin ne jäät sitten lähti. Lähti tästä tuonne merta kohti. Merelle ne meni, joo. Tämmöset. Nyt siellä on näissä talossa vastarannalla asuntoesittelyjä. Ja täällä minä katsoin, että täällä on aivan kyleet on nyt sulana. Sieltähän nythän sitä saisi vähän tuonne ulospäin työnnettyä, kun se silloin kävi sillä tavalla, että se tuli vähän tänne. Se tuo laakonkin siitä rikkoutui, tai se treelinkin kaije, putki kaije korkkasi, niin se siitä pääsi tänne laiturin päin. Nyt mä yritän sitä nostaa tai siirtää tuonne ehkä vähän se ulospäin, kokeillaan, jospa se meni. Näin. Ja siellä pojat siirtää Alpon, tai siirtivät nähtävästi jo ylös Alpon, ulos laiturista, näin. Joo, lunssa meinaa tulla tälle meidän matruusille. Taisi olla kuin amiraali. Amiraalihan se tämä. No niin, siellä on Mikolla vielä pikkusen ulkosiidanilla jäätä, mutta meiltä ne on tuolta pois ja ulkosivu tyhjä. Ja tässä Leenan kanssa saatiin työnnettyä tätä paattia tuonne. Tuon verran ulospäin, että saatiin tämä laakongin nokka täältä tänne vähän alemmaksi, kun se sojotti niin pystyssä, että tänne kulkeminen oli huono. No näin, me täällä katellaan näitä touhuja. Ja siellä on pojat saaneet Alpon kanssa tuonne ulos työnnettyä, ja Ouluhan onkin siinä hyvin. Ja tämmönen rako me saatiin siihen nyt, ja tuolla on nuo köysi. No tuo yksi köysi pitää meidän kiristää. Joo, tuo musta köysi, meillä on se vielä siellä aivan löysillä. No niin, näin meillä täällä tämä lauantaihuuma Toppilassa jatkuu. Leenalla tuli pikku flunssa, mutta jos... Iso flunssa, niinkö? Iso flunssa, ei olekaan pikku. No niin, vaan jospa se siitä. No niin, nyt ei muuta kuin meidän tyttö laivalla ruvetaan kiristää köysi. Tällä tavalla.